Joista ensimmäinen on ihan klassikko, eli syö munkki nuolasematta. Se, joka nuolasee ensimmäisenä, on hävinnyt vielä yksi. Nuolasee mitään eroa. Sokeria suuhun. Motru huuli. Olitko siellä lähellä? Lähellä oli. Vähän semmoinen fiilis, että kohta tulee hikka. No ehkä tän... Oikeeta. Tätä. Voi vittu! Yes, Jarkko voitti! Kyllä. Eli 5 rusinaa ilman käsiä ja tekniikka vapaa, juokaa tai poimikaa sormaa. Ootteko valmiita? Alkaa nyt! No rasvattuja nämä rusinat. Ja voittaja on Jes, vanha rusinan nappaaja. Kumpi saa nopeammin puhallettua sille serpenttiinit lentoon ja puhallettua täyteen 2 ilmapalloa on voittaja. Ootteko valmiita? Joo. Alkaa nyt. Mä oon vähän esimerkiksi puhallus. Mä oon aika tämmöntä kiinni. Mitä tässä piti tehdä? Pitikö sen räjää? Pitikö se räjähtää vai mitä se pitää? Jaakko! Hieno voitto. Hieno voitto. Eli Vappu Triathlonin voittajaksi julistetaan Jaakko. Onnea. Sä oot munkin serpentti. Pisteen 2-1. Tadaa! Te saatte palkinnoksi piknikin. Oho! Voitte voi vähän ihailla sieltä. Voi ei! Siirtykää osoitteeseen mtv.fi kautta salkkarit, jotta näette, mitä meidän vappupiikillä oikein tapahtuu. Minä olen unikortti.